Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. Siirtää jotain näistä isompiin ruukkuihin. Pelakuunia ei saa koskaan olla liian isossa ruukussa, mutta toi on selkeästi liian pieni sille, niin mä siirrän sitä nyt vähän tänne isompaan ruukkuun. Mä yritin käydä etsimässä, jos mä olisin löytänyt tästä vähän vielä pienempää kokoa. Mut ei ollut. Ei, kun kävin kahdessa eri kaupassa, niin oli loppuun myyty. Taitaa olla nyt aika hyvä aika ruukkujen myynnillä. Niin. Kyllä mä luulen, että tää ei oo liian iso ruukku tolle. Sitten mä luulen, mä siirrän ehkä ton ruukon. Meillä on siis satanut nytten monta päivää putkia. Me ollaan maalailtu sisällä ja tehty leivottu leipää ja tehty kaikkea kivaa, mitä sisällä voi tehdä. Ja musta on ollut, mä just kerron Instassakin, että musta on ollut ihanaa, kun on ollut välillä vähän huono sää. Koska mä jotenkin tunnen aina hirvettä painetta, että jos on hyvä sää, niin joka hetki pitäisi olla ulkona ja tehdä ulkona kaikkea. Niin nyt on jotenkin pystyy paljon paremmin rentoutumaan ja olla luvan kanssa sisällä silloin, kun sataa. Noin, nyt tää rukola pääsee ehkä vähän paremmin kasvaa isommassa ruukussa. Se oli seuraava. Kato, äiti siirsi kukaan tämmösen isoon ruukkuun, mitä me ostettiin. Mennalla kävi vähän huono tuuri, kun silloin nyt käsipaketissa, kun se leikki hiekkalaatikolla ja sitten se löysi sieltä semmoisen metallirenkaan, mitä se ajatteli, että on sormus, ja se pyöräytti sen sormen sen sisään. Ja se oli niin terävä, että se viisi sen sormen auki. Mutta onneksi me päästiin nopeasti lääkäriin ja sitten ne liimassa, niin se näytti ihan kamalalta. Mutta nyt se alkaa parantua, sit on jo muutama, onko sit viisi? Ei näitä syöjä. No sitä ei vielä voi syödä, se on vielä niin pieni, mutta siitä kasvaa semmonen iso rukola, mistä sit voi syödä. Ja tässä on sitten suolaheinä. Tämmösen sä voit maistaa, jos sä haluut. Äiti, mä oon sen mun käteeni. Saat. Sä voit nousta tähän seisomaan. Tässä. Siinä on suolaheinä. Tykkään tästä. Se on vähän kuin ketunleipää. Niissä kasvaa iso ja nekin meidän pitää siirtää isompaan ruukkuun. Oliko hyvää? Se on vähän semmonen jännä. Siinä kukka tulee. Siitä tulee salaattia. Salaatti, tästä tulee rukola. Salaatit me laitetaan siitä ulos. Mut suolaheinä on vähän niinku salaatti. Mitä äiti on vähän sotkenut täällä. Sä näytti täällä sisään. Saat, pidä vaan. Oh, se lähti juurineen. Ota äiti ottaa ne juuret siitä pois. Noin. Ota sun käteen, kun äidillä on vähän multaa kynsien alla. Niin ota sun käteen, noin. Eikö se ole kivaa, kun kasvatetaan itse, sit voi syödä niitä niin paljon kuin haluaa. Salateitakö? Mä tykkään salateista. Niin mä tiedän sen. Hei, mut mulla tuli ihan niin tämä.
kun mä siirsin ton atsalle, niin mun tyhjeni tää. Mä laitankin tähän suolaheinään. Noin. Laitetaankin tähän lisää multaa. Laitinko se lisää? Nyt äiti laittaa tänne multaa. Haluatko sä maistaa tämmöstä? Tää on rukolaa. Äiti voi antaa sun maistaa semmosen. Tykkäät siitäkin. Nyt äiti tarvii vähän muistaa. Minä aittaa. Otetaan tosta. Kriisin pittain. Oh, Janne. Meillä on kuukaut muuta. Meidän pitäisi hakea ulkoilta lisää. Haluatko säkin laittaa? Haluan. Ota vähän sieltä. Kato, mitä on kajeja. Joo. Näin. Sitten lisää. Äiti auttaa vähän. Kato. Hei, me saatais viemään tähän noin molemmat suolaheinät. Haluan, että vois mahtua tähän molemmat. Tehdään yhdessä. Sieltä voi vielä ottaa. Yksikätisenä on vähän hankala tehdä, mutta sä pärjät kyllä hienosti. Sitten kaivetaan, kun me laitetaan nää sinne. Mä luulen, me voidaan laittaa ihan nämä molemmat sinne. Kaivetaan niille kuoppa. Ne mahtuu varmaan tulla ihan vierekkäin, jos me saataisikin tää koko ruukku täyteen suolaheinää. Kaps. Mä luulen, että äiti irrottaa ne. Ne on vähän vaikea lähteä sieltä. Noin. Sitten laitetaan tää. Nostetaan vähän sitä maata vielä. Mä kaivan vähän liian syvälle kuopan. Se saa valoa. Noin. Sitten toinen. Kaps. Oh, se kipsahti nopeammin. Sitten se sinne. Ja muutaan ympäri. Meidän pitää vähän ottaa lisää vielä muuta. Tämä riittää. Laitetaan sieltä väleistäkin, että niillä on tilaa kanssa. Ne pitää tulla kiinni. No hyvä. Tiedätkö se, mitä meillä on sitten, kun me ollaan istutettu nämä, mitä meidän pitää sitten tehdä? Niskata. Ai sä kysyt iskältä, mut tiedätkö sä ite mitä pitäis tehdä? Meidän pitäis kastella sit kaikki nää. Minäkö? Joo, sinäkin saat kastella, mut ensin istutetaan vielä ainakin yksi rukola. Hei, jos me laitettais tohon isoon ruukkuun noi rukolat. Noi kans kaksi samaa. Kokeillaanko niin? Kokeillaan, minä otan tän. Laitetaan tää isot sinne ja tän kans pitää olla tosi varovainen. Tosi, kato miten hienot juuret silloin siellä, näetkö? Vauhde. Sitä ei ole paljon, on tätä siivottavaa. Tää ei ole paljon siivottavaa. Tää on taukovaa. Sitten me tarvitaan tähän. Otit sä rukolla, äiti voi ottaa ne juuret siitä pois. Nyt voit haukkaa siitä. No, haukka. Äiti haukka. Papa on hyvä. Kasteja. Se vuotaa vähän se kannu, mutta se voidaan sit siivoa. Sit laitetaan tänne. Rukolakin kastellaan rannalla. Noin. Voiko se vuotaa? Se vuotaa. Se oli aika kuiva muuta, niin laitetaan aika reippaasti. Ui, ei haittaa. Onko se sun kasvattava kukka? On. Muistatko sä mikä kukka se oli? Oliko se isot sinniä? Oli. Se on aika hieno. Tää ei voi koskea. Laitetaanko se nyt ikkunalaudalle? Niin, se on pehmeä. Niin on. Se on vähän, siinä on semmonen vähän karvanen pinta. Laitetaanko se ikkunalaudalle? Se saa siinä aurinkoa. Ottaa. Laitetaanko? Sä otan ennen muossa. Okei, voidaan laittaa se tähän. Muos.
se on poissa. Minä aikaa sen vyövejä. No. Sen neipui. Juh. Kiitos. Oli hyvä. Tässä on myös tämmöinen. Siinä on kyllä optimeli. Symyyn. Siinä lukee suolaheinä. Mutta se suolaheinä me istutettiin jo, niin me ei tarvita tuota kylttiä enää. Nyt me tunnistetaan niistä taimista jo, mitä ne on. Se on sumua. Onko? On. Se tuli. Ei, meidän symy meni pois. No niin. Tässä istuisi sinä luokkaaveen. Sä Jukka. Voi, miten saat istua? Hiku, Titsinä tuli kaikki eväimet tänne syömään. Mamma tuo vielä, että ne voitte syödä. Tässä on tuttipuu, että te voit kuolla. Mennään toi tuttipuu. Tiiä tykkää tuttipuuvasta. Huomesta. Että tekee sinä, Hiku. Tiina tuli eväimet tänne syömään. Mutta se ei ole tuominut. Sinna saa paikki toi. Jos sä syö sitä. Äiti. No mitä kutsut? Se tuolla on tuovissa ja syömme saa paikki tuo. No ihana. Kaikki, tuliko Rikun kaikki ryhmähauhauvat mukana? Tuin. Kiitos kun tulitte. Tämä minun kotini. Tässä voi tekee ruokaa. Tämä minun. Keitti, niin tässä minun keittiöni. Muuten äijä minä tekee noitakin teille. Tässä teidän sukkaatte. Syökätte. Tässä kaikki tuo minä siis. Kyllä. Siinä isosti on satuna. Heistu, näytä tämän. Pikkuisen kukkaan. Voi se on niin söötti. Niin söötti pikkuinen kukka. Täällä se on minun kukkani. Miska ei sopi toinen kukka. No joo, ihania. Keskellä sopi kukka, se ei ole tuon kevään kukka. Meidän koti näkyy. Niin näkyy. Eikö ihana, kun on näin paljon kukkia lähellä. Sinne tuli otsastakin. Se tuli. Ei uupuna nimi kuin vaipusta. Mitä tässä on? Mikä siinä on? Bissin uvanen. Okei, sipsin murunen. Mentäisikö nyt takaisin kotiin? Ei vielä mennä kotiin. Okei, kerran sitten vain. Tuo on kasti kukka. Tosiaan nuotta tuota kysti. Ja minäkään näin tää ei. Tässä. Ota se. Jano, tämä on hieno. Kukka on hieno. Tämä se on kukka. Minä ässin tätä. Minä ässin. Mutta ovat hyvin. Tämä on just sinisiä kukkia. Niin on. Minä otan nyt tämän. Saat ottaa myös niitä. Kohta pitää ajaa kuitenkin nurmikko, niin ne katoavat. Sinne katon. Ennen me ei saa nostaa. Totta. Tämä kävää sinisiä kukkia. Kotiin! Nyt otan kotia. Minäkin rakastan meidän kotia. Mitä tämä on? Se on hortensiapensas, syyshortensiapensas. Akotta sen. Saat ottaa siitäkin. Ihana kukkan tässä. Miten mennään sisälle? Miten mennään? I grew up without a scar. Just live.